Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa vielä minunkin puolesta tähän tilaisuuteen. Olen siis Lassi Piirainen ja vuosi sitten puhuin tässä vastaavassa tilaisuudessa pääasiassa Suomen käymistä sodista. Tänään puhun teille enemmänkin sotilaista ja asian konkretisoimiseksi käytän näkökulmana Väinölinnan tuntemattomia sotilaita, jotka lienevät kuitenkin meille kaikille tuttuja. Linnan henkilöhahmojen kautta tuon esille sotaan ja sotilaisiin liittyviä asioita eri teemojen mukaisesti. Ajallinen näkökulma on ensisijaisesti Suomen käymässä jatkosodassa, joka kuitenkin tulee nähdä yhtenä vaiheena kolmen sodan ja viiden vuoden sarjassa. Lisäksi monet asiat ovat samanlaisia sodasta riippumatta. Väinölinnan tuntematonta sotilasta on painettu yli 700 000 kappaletta, ja käsittääkseni se on Suomen neljänneksi painetuin kirja, ainakin muutaman vuoden takaisten tietojen perusteella. En kuitenkaan halua nyt tulkita tai arvioida sen enemmän kirjaa tai siitä tehtyjä eri elokuvaversioita. Totean vain, että luin romaani jälleen kerran viime kesänä valmistellessani tätä esitystä ja löysin sen jälleen kerran uudella tavalla. Entisenä ammattisotilana ja sotahistorian tutkijana pidän Väinölinnan kirjaa uskottavana kuvauksena jatkosodasta. Päädyin esitykseni kuvamateriaalissa uusimman elokuvaversion henkilökuviin. Sotilasorganisaatiot muodostavat perustan sotilaiden toiminnalle, ja toisaalta sotilasorganisaatiot ylipäätänsä mahdollistivat sodankäynnin. Joensuun ympäristössä välirauhan aikana varusmiehiä kouluttanut 8. prikaati muodosti liikekannalle panossa jalkaväkirykmentti 8, josta tuli 11. divisioonan niin sanottu kantajoukko. Kaksi muuta rykmenttiä, eli jalkaväkirykmentti 29 ja 50, perustettiin reserviläisistä. Divisioonassa oli 3 rykmenttiä ja rykmentissä 3 pataljoonaa. Pataljoonassa oli vastaavasti 3 kiväärikomppaniaa ja konekiväärikomppania, joka jaettiin pääsääntöisesti joko joukkueina tai puolijoukkueina kiväärikomppanioiden tueksi. Tässä kuvassa olen avannut hieman tarkemmin Väinölinnan kuvausta jalkaväkirykmentin ensimmäisestä pataljoonasta. Komppaniaa sen tyypistä riippumatta kutsutaan perusyksiköksi. Se on kuvaava termi. Komppania tai tykistön patteri oli sotilaiden tärkein yksikkö sodassa, eikä muita organisaation osia yleensä edes tunnettu. Komppania on myös kuvattu pienoisyhteiskunnaksi, joka kertoo sen erilaisista toiminnoista. Rivisotilaat elivät ja kuolivat ryhmässä, joka toimi osana joukkuetta. Komppania muodosti heille ylemmän johdon ja sen tuomat tehtävät sekä käskyt. Komppania myös tarjosi sotilaille heidän tärkeimmän tuen, kuten muonituksen, lääkintähuollon ja hallinnon, jonka tärkeä elementti ehkä oli lomat kuljetuksina, ainakin sotilaiden näkökulmasta. Kuvaan olen merkinnyt tummemman sinisellä ne pataljoonan osat, joita Linna kirjassaan jollakin tavalla käsittelee. Mielenkiintoista on se, että Koskelan toinen puolijoukkue jää kirjassa täysin käsittelemättä, vaikka se olisi todellisuudessa ollut varsin läheinen osa 3. konekiväärijoukkoa. Edelleen kuvassa on kirjoitettu auki ne henkilöiden nimet, joita Linna kirjassaan jollakin tavalla kuvaa tai edes mainitsee.
Toisaalta Linna mainitsi osan henkilöistä vain tehtävänimikkeillä, ja nämä tehtävänimikkeet olen lihavoinut tässä kuvassa. Kuva kertoo mielestäni hyvin sen, että konekiväärikomppanian miehet tunsivat jollakin tavalla oman yksikkönsä ja lisäksi vain ne osat muusta pataljoonasta, joiden kanssa he toimivat. Seuraavaksi käsittelen jatkosodan sotilaita eri teemojen ja näkökulmien valossa. Väinö Linnan luomat henkilöhahmot antavat asioille konkretiaa. Monelle hahmolle löytyy todennäköinen esikuva, joista osan Väinö Linna on itse vahvistanut. Huomioitava on se, että Linna käyttää lähes poikkeuksesta henkilöstä vain sotilasarvoa ja sukunimeä, kuten armeijassa. Vain muutama henkilön etunimi tulee esille jossakin muodossa. Tuolla valkokankaalla te näette nyt kuvan yhdestä tuntemattomasta sotilaasta. Kuvaan olen poiminut vasemmalle valokuvan ja repliikin uusimman tuntemattoman sotilaselokuvan nettisivuilta. Oikealla on taas suoraan romaanista poimimani ja tiivistämäni henkilöhahmon kuvaus. Jääkäriupseeri Kaarnan tai jääkärikapteeni Kaarnan todennäköinen esikuva oli jääkärikapteeni Toivo Kärnä. Jatkosodan puhjettua hänet komennettiin komppaniapäällikköksi jalkaväkirykmentti 29 ensimmäisen pataljoonan konekiväärikomppaniaan. Hän haavoittui heinäkuussa 41 Tsiipakassa ja menehtyi saaminsa vammoihin seuraavana päivänä. Jatkosotaan osallistui eri tehtävissä yhteensä 710 jääkäriä. Heistä 418 oli ainakin jonkin aikaa rintamajoukoissa tai ylemmissä kenttäarmeijan johtoportaissa. Jääkäreillä oli jatkosodassa edelleen hallitseva asema puolustusvoimissa, vaikka jääkäriupseerit eivät pitäneetkään enää tärkeimpiä tehtäviä hallussaan yhtä täydellisesti kuin talvisodan aikana. Armeijan ja armeijakunnan komentajan tehtävät säilyvät kuitenkin jääkäreillä. Kesän 44 suurtaistelujen alkaessa 15 divisioonan komentajasta 12 oli edelleen jääkäreitä. Sodan kestäessä rykmentti- ja pataljoonan komentajan tehtävät siirtyvät yhä enemmän kadettiupseereille. Jatkosodassa henkensä menetti 30 jääkäriä, heistä 21 kaatui taistelussa. Haavoittuneita jääkäreitä oli 19. Tiedon kulku jatkosodassa oli usein erittäin puutteellista. Joukkojen tehtävät ja suunnitelmat pyrittiin pitämään salassa mahdollisimman pitkään ennen toimeenpanoa. Joukkojen johtajille annettiin usein vain heidän tarvitsemansa tiedot, joten kokonaisuus jäi usein epäselväksi. Kaikki tämä lisäsi epätietoisuutta ja erilaiset sotilashuhut saivat siten hedelmällisen pohjan. Alikersantti Mielosen tehtävä oli monella tavalla haasteellinen. Hän oli lähellä komppanian johtoa ja tiesi todennäköisesti paljon myös pataljoonan toiminnasta. Hän ei varmaankaan voinut kertoa kaikkea tietämäänsä ja todennäköisesti hänelle ei myöskään kerrottu kaikkea. Lisäksi hän usein joutui välittämään myös epämieluisat käskyt komppania. Linna teki Lammiosta luonteeltaan hankalan kadettiupseerin. Itsenäisen Suomen kadettikoulu oli perustettu vuonna 1919 ja jatkosodan syttyessä oli palveluksessa lähes 1800 kadettiupseeria. Kaikki heistä eivät kuitenkaan olleet rivissä, sillä osa talvisodassa haavoittuneista oli edelleen toipilainen. Jatkosodan aikana eri kadettikursseilta valmistui 871 upseeria, joten sodan aikana palvelussa oli kaikkiaan lähes 2700 kadettiupseeria. Välirauhan ja jatkosodan aikana valmistui 3 kadettikurssia, jokainen erilaisena ja eri pituisena.
Sotia edeltäneet ohjesäännöt korostivat johtajan tahdon ja kurin merkitystä. Siitä huolimatta lammiota ei voida pitää luonteeltaan tyypillisenä suomalaisena kadettiupseerina. Myös Linna antaa kirjassaan kuvan, että lammion luonteenpiirteet olivat lähtöisin hänen omista periaatteista. Koskelan suora esikuva on Väinö Linnan oman todistuksen mukaan ollut nilsiäläinen Einari Kokkonen, joka ei kaatunut sodassa toisin kuin Koskela. Einari Kokkonen teki vaikutuksen myös Linnaan. Se oli pirun mukava mies se Kokkonen. Minä kyllä ihailin sitä oikein. Ei parempaa sotilasta montaa varmasti Suomen armeijassa ollut. Myös monet jalkaväkirytmentti 8 aseveljet näkivät Koskelan ja Kokkosen välillä paljon yhteistä. Linnan luoma Koskela oli talvisodan veteraani, joka rauhan tultua meni upseerikouluun ja jäi armeijan palvelukseen. Einari Kokkonen oli myös talvisodan veteraani. Hän otti osaa verisiin taisteluihin Petäjäsaaressa, jossa oli annettu käsky taistella viimeiseen mieheen. Linna juurrutti Koskelan Hämeeseen. Koskelan taustat, syntymäpaikat ja sota edeltäneen historian Linna todennäköisesti otti synnyinseudullaan vaikuttaneesta Eero Halmeesta. Hän oli punakaartilaisen poika, joka kaatui 27-vuotiaana Suurimäessä Laatokan pohjoispuolella kesäkuussa 1944. Halme ei kuitenkaan ollut upseeri eikä taistellut Linnan rykmentissä. Hietasen esikuvana pidetään Väinö Linnan asetoveria vehmaalaista kersantti Pauli Santasta. Toisin kuin Hietanen, hän ei kuollut sodassa, vaan Linna on tältä osin yhdistellyt ja muutellut tapahtumia vapaasti. Ja joitakin piirteitä on saatettu ottaa myös muista henkilöistä. Hietasen sankariteoksi kuvatun panssarivaunun tuhoamisen miinalla teki todellisuudessa eräs jalkaväkirykmentti 8 pioneerikersantti Prääsän ja Pyhäjärven välisellä tiellä syyskuussa 1941. Väinö Linna kertoi itse myöhemmin saaneensa eräiltä kriitikoilta arvostelua siitä, että hän oli liioitellut tuntemattoman sotilaan henkilöhahmojen urotekoja. Mutta minkä minä sille voin, kun minä omin silmin näin tämänkin tapauksen? Tämän tapaisen sankariteon luo usein itse tilanne enemmän kuin mies, mutta tarvitaan siinä luonnettakin ja neuvokkuutta. Hietasen tavoin myös panssarivaunun tuhonnut kersantti sai teostaan vapauden risti. Hietanen oli Koskelalle läheisin mies joukkueessa. Hän oli myös pisimmälle edennyt reservialiupseeri Linnan kuvaamassa yksikössä. Asevelvollisuuden perusteet olivat muuttuneet useaan otteeseen ennen jatkosodan alkua. Vuoden 1922 asevelvollisuuslaki oli määrittänyt Suomen sotalaitosjärjestelmän. Yleiseksi palvelusajaksi oli määritetty tuolloin 12 kuukautta sekä ratsuväissä, ilmavoimissa ja teknillisissä joukoissa 15 kuukautta. Reserviupseereille ja aliupseereille sekä erikoiskoulutettaville sotilaille palvelusaika oli 1,5 vuotta. Seuraavan kerran asevelvollisuuslaki uudistettiin vuonna 1932. Sen muuta yleiseksi palvelusajaksi säädettiin 350 päivää ja reserviupseereille sekä aliupseereille 440 päivää. Tällöin suurin muutos liittyy kuitenkin kertausharjoitusjärjestelmään, joka otettiin silloin käyttöön. Vuonna 1939 asevelvollisuuslakia muutettiin niin, että reservissa olevien upseerien ja aliupseerien kertausharjoitusajat pitenivät. Samalla tuli mahdolliseksi lykätä varusmiesten kotiuttamista, mikäli olosuhteet niin vaatisivat. Seuraavan kerran, jälleen kerran, lakia muutettiin vuonna 1941. Silloin varusmiesaikaa pidennettiin väliaikaisesti 2 vuoteen. Ja samaan aikaan kutsuntaikää alennettiin alemmasta 21 vuodesta
20 vuoteen. Lehto on kuvattu aggressiivisena ja kovana miehenä, joka inhoaa kaikenlaista heikkoutta ja tulkitsee sääntöjä oman mielensä mukaan. Hän on myös julma, varsinkin vihollisvankeja kohtaan. Lehdolla ei ole ollut tosielämässä suoranaista esikuvaa, mutta hänen kaatumisensa muistuttaa turkulaisen alikersantti Tuure Lehtosen kuolemaa. Hän oli Väinö Linnan ikätoveri ja toimi hänen kanssaan varusmiesten kouluttajana Liperin ylämyllyllä ennen jatkosodan syttymistä. Jalkaväkirykmentti 8 ensimmäisen pataljoonan konekiväärikomppaniassa ryhmänjohtajana palvelut Lehtonen ja kolme muuta miestä kaatuivat Tsalkissa elokuussa 1941, eikä heidän ruumiitaan pystytty hakemaan pois vihollisen asemien edestä. Linnan mukaan Lehtonen oli mukava kaveri, mutta tosipaikan tullen kova. Tätä jälkimmäistä luonteenpiirrettä Linna korosti Lehdon hahmossa voimakkaasti. Lehdon kuolema oli erityisen traumaattinen kokemus Koskelan joukkueen miehille. Sodassa eniten tappioita aiheutti tykistön tulitus, ilmapommitukset ja panssarivaunut aiheuttivat paljon pelkoa, mutta vähemmän tappioita. Lähitaistelut puukoin ja pistimin olivat äärimmäisen harvinaisia. Sotilaan kannalta vaikein tilanne oli vangiksi jääminen, jolloin tunteet olivat usein kuumina, eikä vankeja aina otettu. Menehtyneiden sotilaiden keski-ikä laski sodan edetessä, kuten sotilaiden keski-ikä ylipäätänsä. Tyypillinen toisessa maailmansodassa kuollut suomalainen oli vähän yli 20-vuotias jalkaväen sotamies, pienviljelijä tai työläisperheestä. Hän oli useammin kotoisin maaseudulta kuin kaupungista, ja ennemmin naimaton ja lapseton kuin perheellinen mies. Ylen sankkia Priha. Hän meni huumorin voimalla sodan läpi. Vanhalan rooli kasvoi sodan edetessä. Hänestä tuli Lehdon ryhmän ampuja ja hänet ylennettiin myöhemmin korporaaliksi. Vanhala osallistui asemasotavaiheessa vapaaehtoisena partioon, jossa hän myös haavoittui. Sodan lopussa hän johti iskuryhmä Vanhalaa vastahyökkäyksessä. Sotilat eivät yleensä puhuneet tappamiskokemuksistaan ulkopuolisille. Oli yleistä, ettei tappamista sodassa pidetty varsinaisena tappamisena, vaan itsepuolustuksena tai vihollisen tuhoamisena. Rintamasotilaat pohtivat sodan järjettömyyttä ja tappamisen oikeutusta, usein musta huumorin ja synkän ironian keinoin. Väinö Linnan mukaan Raikaisen hahmossa on paljon piirteitä jalkaväkirykmentti 8 palvelleesta liperiläisestä sotamies Kauko Rummukaisesta, joka oli ennen sotia työskennellyt osuuskaupan myyjänä. Rummukainen haavoittui Uuksunjoella jatkosodan loppuvaiheessa kesällä 1944 menettäen toisen kätensä. Sanotaan, että sotilaiden muodostamassa ryhmässä on vain yksi taistelija ja muut ovat patruunan kantajia. Alikersantti Lehdon ryhmässä se taistelija oli alkuvaiheessa konekiväärin ampuja sotamies Kaukonen, joka kaatui hyökkäysvaiheessa. Hänen jälkeensä ampujaksi siirtyi sotamies Vanhala, täyttäen sen paikan ansiokkaasti. Raahikainen oli ryhmässään tässä mielessä patruunan kantaja. Raahikainen ei kuitenkaan traumatisoitunut kaatuneista vihollisista, koska hän tutki ja evakuoi kaatuneiden vihollisten omaisuutta. Vastapuolen ihmisyys piilotettiin vihollisuuden taakse. Sodassa pelkäsivät kaikki, mutta toiset pystyivät hallitsemaan pelkonsa paremmin. Pelko ei ollut vain tuntemus, vaan se saattoi ottaa koko ihmisen valtaansa. Keho tärisi ja järki sumeni. Henkilö itki lakkaamatta
tai käpertyi koko maahan. Suomalaissotilaat käyttivät tästä sanaa tärähtäminen, joka hyvin kuvaa ilmiön fyysisyyttä. Taistelutilanteessa riitaoja ei yleensä kyennyt täyttämään hänelle kuuluvia tehtäviä, mikä ärsytti Lehtoa. Viimeisessä taistelussa riitaoja kuitenkin palasi etsimään hylkäämien patruunalaatikoita peloistaan huolimatta, ja tämä muodostui hänen osaltaan kohtalokkaaksi. Lahtinen oli alikersantti, joka kannatti kommunismia ja agitoi jatkuvasti Suomen sodankäyntiä vastaan, mutta oli kuitenkin hyvä ja uskollinen sotilas. Minun mielestä Lahtinen myös haki voimaa aggressiosta, mutta kantoi silti vastuun miehistään. Sodassa kaikkien sotilasjoukkojen toiminta perustuu annettuihin käskyihin. Alikersantti Lahtisen antama niin sanottu puolustuskäsky vähän ennen viimeistä taistelua on mielestäni oivallinen käytännön esimerkki siitä. Siinä käsitellään muun muassa tiedot vihollisesta, oma tehtävä ja toimintaohjeet. Kannattaa kaivaa se sieltä elokuvasta tai romaanista vielä uudelleen esiin. Sodassa etulinjan johtajat joutuvat usein itse asettumaan vaaralle alttiiksi johtamisen tai esimerkin vuoksi. Alikersantti Lehto kaatui johtaessaan ryhmänsä edestä ja toimimalla itse kärkimiehenä. Alikersantti Lahtinen taas kaatui suojatessaan ryhmänsä irtautumista ja yrittäessään pelastaa konekiväärin. Määttä oli Kaukosen ja myöhemmin Vanhalan tavoin puolijoukkueen avainpelaajia. Hänestä tuli Lahtisen kaatumisen jälkeen konekiväärin johtaja tai konekiväärin ryhmän johtaja ja myöhemmin hänet ylennettiin vielä alikersantiksi. Tappamiskokemus sodassa oli harvinaisempi kuin luullaan. Enemmistö suomalaissotilasta ei koskaan tappanut vihollista ainakaan omalla aseellaan tähdäten. Vain osa joukoista taisteli etulinjassa eikä sielläkään aina jouduttu tulitaisteluun. Taistelussa osa sotilaista ampui tähtäämättä tai ei ampunut ollenkaan. Moni ei nähnyt koskaan vihollista silmästä silmään. Tappaminen kuitenkin kasaantui tietyille sotilaille. Sota seuloi esimerkiksi konekivääriampujiksi ja tarkkaanampujiksi sotilaita, jotka kykenivät toimimaan kovassa hermopainaissa häikäilemättä. Määttä oli juuri sellainen sotilas. Salo haavoittui vaikeasti vetäytymisvaiheessa tulittaessaan kiväärillä vihollisen lentokonetta. Kaiken kaikkiaan viime sodissa vammautui noin 200 000 henkilöä, noista yli puolet parani niin, ettei heille jäänyt pysyvää haittaa. Pysyvän vamman saaneita oli noin 94 000. Sotainvaliidit olivat yleensä nuoria, esimerkiksi talvisodan jälkeen heidän keski-ikänsä oli 28 vuotta. Sotainvaliidien veljesliitto perustettiin jo talvisodan jälkeen elokuussa 40. Liiton tärkeimmäksi tehtäväksi katsottiin aluksi jäsenistön saaminen mahdollisimman pian takaisin työelämään. Liitto kehittyi nopeasti maan suurimpiin kuuluvaksi sosiaaliseksi huoltojärjestöksi. Liitto otti hoitaakseen paitsi vapaaehtoisen huollon tehtäviä myös vaikeavammaisten laitoshoito. Valtaosa sotainvaliideista palasi työelämään. Vaikeavammaisille tarjottiin ammattikoulutusta, yleiskoulutusta sekä työväline- ja työhön sijoitusapua. Vuosina 40-55 ammattikoulutusta sai lähes 10 000 sotainvaliidia. Lukuisat jopa 100% haitta-asteen invaliidit pääsivät ansiotöihin. Sihvosen hermostuneisuus taistelutilanteessa näkyi höpöttämisenä ja turhien uhkakuvien luomisena, joka sai muutkin pelkäämään ja hermostumaan. Sihvonen oli kaltaistensa sotamiesten tavoin
vuoden 1921 alkupuolen ikäluokan varusmiehiä, ja ryhmänjohtajat ovat todennäköisesti olleet vuoden 20 loppupuolen ikäluokkaa, kuten Linna itsekin oli ollut. Reserviläisistä kesällä 1941 alkaneisiin ylimääräisiin harjoituksiin kutsuttiin kaikki vuoden 1897 ja sen jälkeen syntyneet reserviläiset. Eli maksimissaan fyysinen ikä oli 44 vuotta. Vuosien 1923-25 ikäluokat käskettiin palvelukseen porrastetusti sodan edetessä. Puolustusvoimien vahvuus oli kesällä 1941 noin 460 000 sotilasta, ja se laski hyökkäysvaiheen jälkeen noin 370 000 sotilaaseen. Vahvuus nousi kesällä 1944 jälleen noin 460 000 sotilaaseen, kun vanhempia ikäluokkia kutsuttiin uudelleen palvelukseen. Pääosa kadettiupseereista oli etulinjan tehtävissä, joukkuejohtajina, komppanian päälliköinä ja pataljoona komentajina. Kadettiupseerien tappiot jatkosodassa kuolleina olivat yhteensä 307 kadettiupseeria ja 89 kadettia, eli yhteensä vajaa 400 henkilöä. Kaikissa kolmessa sodassa kaatuneet kadettiupseerit ja kadetit edustivat noin 15% palveluksessa olleista. Kari Luodon sotilasura jatkosodassa oli melko tyypillinen. Nuoret reserviupseerikoulun käyneet vänrikit sijoitettiin lähes poikkeuksetta joukkueenjohtajiksi. Kyvykkäimmät heistä sijoitettiin sodan edetessä komppanian päälliköiksi, sitä mukaan kun tehtäviä avautui. Hyvin harva kuitenkaan eteni pataljoonan komentajaksi, mutta tyypillisesti reserviupseereita sijoitettiin myös eri johtoportaiden esikuntiin. Reserviupseereita oli valmistunut ennen talvisotaa noin 14 600 ja sotien aikana valmistui vielä noin 15 700 upseeria. Rivissä olleista reserviupseereista kaatui tai katosi viime sotien aikana noin 4400 henkilöä, eli noin 15%. Eli suhdeluku on siis sama kuin kadettiupseereilla, mutta lukumäärä on luonnollisesti suurempi. Sotamies Viirilä oli huono sotilas, mutta ensiluokkainen taistelija. Hän joutui hankalassa tilanteessa väärän tulkinnan uhriksi, mikä muodostui hänelle kohtalokkaaksi. Heinäkuussa 1944 sotaväen rikoslakia muutettiin ankarammaksi ja esimiehelle annettiin mahdollisuus pakkokeinojen käyttöön, eli aseen käyttöön. Kesän 1944 kuluessa ammuttiin yhteensä 11 sotilasta karkuruudesta tai kieltäytymisestä ilman oikeudenkäyntiä. Jatkosodassa yhteensä 608 upseeria toimi pataljoonien komentajina ja heistä kaatui 45. Pataljoonan komentajien keski-ikä oli noin 39 vuotta. Mutta heidänkin, eli komentajien keski-ikä, laski selvästi sodan edetessä. Kadettiupseereita heistä oli jatkosodan alussa noin 62%. Loput olivat jääkärikoulutuksen saaneita tai reserviupseereita. Kadettiupseerien osuus nousi sodan lopussa jopa noin 83%. Pataljoonien komentajista vain noin 60% oli koulutuksen tuoma muodollinen pätevyystehtävää. Tähän oli syynä Suomen armeijan koulutusjärjestelyjen vakiintumattomuus 1920- ja 30-luvuilla. Lisäksi suuria harjoituksia ei juurikaan kyetty järjestämään ennen sotia, jolloin käytännön harjoittelu jäi olemattomaksi. Noin 2/3 komentajista oli kuitenkin toiminut jo talvisodassa johtajatehtävissä rintamalla, jolla oli iso käytännön merkitys tehtävien hoitamiselle. Puolustusvoimien antama jatkokoulutus ei antanut pataljoonan komentajille yhtenäistä ja riittävää pohjaa
johtamistoimintaa varten taistelukentällä. Jatkosodan vaikeimmissa vaiheissa korostuivatkin henkilökohtaiset johtamisominaisuudet koulutustason kustannuksella. Oho, mennäänpäs vähän taaksepäin. No niin. Rokan esikuva on samassa komppaniassa Väinö Linnan kanssa palvelut alikersantti Viljan Pylkäs. Ote Väinö Linnan kirjeestä Viljan Pylkkäälle toukokuussa 1955. Lainaus alkaa. Sillä sinä olet Rokan esikuva. Kuten olet huomannut, olen minä muunnellut tapahtumia ja sijoittanut niitä toiseen aikajärjestykseen. Siirrellyt toisten miesten tekoja toisille ja niin edespäin. Mutta ne kuuluvat romaanin luonteeseen ja ovat vain sikäli todenmukaisia. Lainaus päättyy. Niinpä Rokan roolihahmo perustuu monelta osin todellisuuteen. Talvisodan kenttäarmeijan ja täydennysjoukkoihin sijoitettiin palvelukseen sopivat vuonna 1920 syntyneistä aina vuoden 1900 ikäluokkaan asti. Tämän ja Linnan kuvauksen pohjalta voisi päätellä, että Rokka oli noin vuonna 1910 syntyneitä. Pylkäs oli syntynyt vuonna 1912. Rokka oli talvisodassa ylennetty alikersantiksi, joten hän ei ollut käynyt aliupseerikoulua, vaan oli saanut ylennyksen henkilökohtaisista ansioistaan, aivan kuten Viljan Pylkäs. Rokalla oli henkilökohtainen suhde sotaan Karjalan kannas vapaaksi. Hän suhtautui sotaan ja tappamiseen mutkattomasti, mutta turhautui sodan jatkuessa. Ei soras olla kuolemassa, vaan tappamassa. Talvisotaan mennessä oli ehditty kouluttaa yhteensä 509,000 varusmiestä. Säästösyistä noin 100,000 asevelvollista jätettiin kouluttamatta. Karsimisen perusteena käytettiin muun muassa vähäisiä terveydellisiä syitä. Talvisodan aikana yli 70,000 heistä todettiin uusintatarkastuksissa palveluskelpoiseksi. Linnan luoman roolihahmon änkyttämisestä päätellen sotamies Susi voisi olla tällainen asevelvollisuudesta ennen sotia vapautettu mies, joka kuitenkin määrättiin palvelukseen talvisodan täydennysjoukkoihin ja myös jatkosodan kenttäarmeijaan. Honkajoen hahmoon antoi vaikutteita eräs Väinö Linnan samassa rykmentissä tapaama kookas itäsuomalainen mies, joka huvitti itseään omalaatuisilla tempuillaan Linnan naapuritukikohdassa. Hän teki muun muassa kaaripyssyn, johon tarkastuskäynnille tullut divisioona aseupseeri suhtautui ainoastaan huvittuneesti. Vetäytymisvaiheessa Honkajoki karkasi omasta joukosta eräässä vaiheessa 4 kivärikomppanian miehen mukana. Hän kuitenkin eksyi heistä ja palasi takaisin omaan joukkueeseensa. Sanoi olleensa majoitustiedustelussa takanapäin. Luonteeltaan Asumaniemeä muistutti Linnan rykmentissä toisen komppanian päällikkönä ollut hurjapäisen rohkea luutnantti Allan Gummerus, joka kaatui Läskelässä lähellä Linnan vartiopaikkaa jatkosodan hyökkäysvaiheessa. Gummerus seisoi avoimella paikalla tutkimassa karttalehteä
kun vihollinen ampui hänet todennäköisesti Läskelän tehtaan ikkunasta. Kummeruksen viimeisten sanojen kerrotaan olleen, perkele, kummalla puolella sydän on. Asumaniemi oli täydennysmies, nuorin jatkosodan rintamalle joutunut ikäluokka, oli vuonna 1925 syntyneet. Heille annettiin koulutuskeskuksissa lyhyt 2-3 kuukauden peruskoulutus, jonka jälkeen koulutusta yleensä jatkettiin rintaman läheisyydessä täydennyspataljoonissa. Kesän 1944 kiivaassa taistelussa tappiot kuitenkin kasvoivat ja täydennysmiesten koulutus saattoi jäädä lyhyemmäksi. Asumaniemi suhtautui sotaan kuten peliin. Valitettavasti sodassa ei ole useampaa elämää käytössä, kuten pelissä. Ylikersantti Sinkkonen oli todennäköisesti suorittanut kanta-aliupseerikurssin joskus 1920-luvun loppupuolella. Jalkaväen kanta-aliupseerikoulu toimi eri nimillä Viipurissa talvisotaan saakka, ja siellä suurin osa ennen talvisotaa palvelukseen tulleista kanta-aliupseereista sai peruskoulutuksensa. Kanta-aliupseerikoulussa kurssi kesti yleensä 11 opintokuukautta. Kanta-aliupseeriuralle aina tuonne 30-luvun alkuvuosiin asti oli vähän kiinnostusta. Tulijoita olisi toisaalta ollut, mutta ketä tahansa ei haluttu ottaa. Vähäisen kiinnostuksen syitä oli monta, huono palkkaus, huonot asuntoolot ja epävarma tulevaisuus puolustuslaitoksen ollessa vielä tuossa vaiheessa epävarmalla pohjalla. Kanta-aliupseerin koulutustilanne ennen talvisotaa oli tyydyttävä, sillä palveluksessa oli puolustusvoimissa, suojeluskunnissa ja rajavartiolaitoksessa noin 4000 kanta-aliupseeria. Heistä kursseilla koulutettuja oli noin 83%. Talvi- ja jatkosotaan joutuneelle armeijalle koulutettu aliupseeristo takasi olosuhteisiin nähden tasoltaan hyvän alipäällysten. Erityisen sopivana kanta-aliupseereita pidettiin huoltotehtäviin, muun muassa komppanian pääpelitehtäviin. Alipäällystöä ei ollut riittävästi kenttäarmeijan tarpeisiin, joten jatkosodan aikana kokonaan läpiviedyillä kursseilla koulutettiin lähes 2500 aliupseeria lisää. Karjulan roolihahmo edustaa huonoa komentajaa, jolla ei ollut riittävästi osaamista ja ennen kaikkea arviointikykyä. Koskela tiesi Karjulan väittävän hänen tilanteen arviointiaan vetäytymisvaiheessa liioitelluksi, silloin kun Koskela toimi pataljonan komentajan sijaisena. Koskela ei kuitenkaan välittänyt Karjulan sanomisista tai huutamisesta. Etulinjan tilanne ja sen johtaminen sekä ylemmän johtoportaan vaatimukset olivat usein ristiriidassa keskenään. Ne komentajat, jotka johtivat edestä, ymmärsivät yleensä tilanteen, jos heillä oli riittävästi kokemusta ja arviointikykyä. Monet sotilaat ovat muistelleet, etteivät he ole koskaan elämässään kokeneet niin vahvaa läheisyyttä kuin omassa rintamaporukassa. Toisilleen tuntematon porukka hioutui harvinaislaatuiseksi yhteisöksi, jonka kiinteyttä yhdessä koettu vaara vahvisti. Sotilaiden välille muodostui lujia siteitä. Raskaimmatkin kokemukset jaettiin yhdessä, vaikkei niistä välttämättä puhuttu. Rintamayhteisö tasoitti yhteiskunnallisia eroja, kun kaikki jakoivat lähes samat riskit ja rasitukset. Ankarat olosuhteet pakottivat sopeutumaan ryhmässä elämiseen.
Tästä huolimatta kotiväen merkitys oli rintamalla suuri. Sotaajan kirjeet paljastavat, että sotilat pitivät yllä laajaa kirjeenvaihtoa. Sanojen sijaan oli usein tärkeämpää, että kirjeet kertoivat sotilaille edelleen olevan paikkansa kotona tai läheisten mielessä. Kiitos.